Tervetuloa! On taas saapunut uusi laatikollinen herkkuja. Fatzerilta tuote saatu. Nämä syksyn uutuustuotteet ovat täällä lähetetty mainostarkoituksessa, jotta minä mahdollisesti niistä postaan joskus jotain. Ei ole velvoitettu, mutta nyt minä aion maistella näitä yhdessä. Kiitos Fatzer Suomi. Täällä on tosiaan aikaisemminkin näitä ihmetelty. Ja nyt olisi sitten syksyn uutuuksia. Osa näistä varmaan on jo kaupoissa. Voitte sitten kertoa siellä, että onko. Ja nyt minä makustelen ja kerron omia ajatuksiani näistä. Näistä on aikaisemminkin suututtu, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Luetaan lappu. Lippulappu. Paketin sisältö. Tässä lukee paketin sisältö. Mä haluan mieluummin yllättyä. Moikka! Syksy tuo tullessaan kirpeitä aamuja ja pehmeää tunnelmaa. Tietenkin myös vastustamattomia uutuuksia. Tästä paketista löydät Fatzerin kauden herkullisimmat maut. Uutuustuotteet saapuvat kappoihin viimeistään syyskuussa, mutta niitä pääsee maistelemaan jo ennakkotilaamalla syksyn uutuusboksin My Fatzer jäsenohjelman kautta 23.7. alkaen, eli nyt jo saa, jos olet My Phaser eli My Fatzer jäsenohjelmassa, niin pystyt jo ennakkotilaamaan näitä uutuuksia. Tervetuloa tilaamaan itselle tai vaikkapa ihanaksi yllätyslahjaksi läheiselle. Verkkokaupastamme Fatzer Storesta syksyn 2025 uutuusboksia voi tilata 28.7. alkaen, eli näköjään jo tänään sopivasti, kun tätä availemme. Lähetyksen vastaanottaminen ei velvoita sinua mihinkään, mutta olemme iloisia, jos haluat kertoa tuotteistamme sometilillä. Kyllä, kiitos Fatzer näistä. Are we ready? Tehän näette tästä nyt. Pitääkö mun nyt? Laitetaan alas ja avataan silleen, että kukaan ei näe, mitä sieltä tulee. Okei. Ei jumala, miksi? Ensimmäisenä meillä on täällä Turkish Pepper Super Salty. Kyllä te tiedätte, mitä mieltä mä oon tämmöisestä turkkarihommista. Super Salty and Hot Licorice. Lähdetään maistelemaan. Pehmeä on muuten. Todella pehmeä. Vähän on suolainen jo. Tää on semmonen, että oikein niinku veret seisauttava suolaisuus tulee, mut hetkeksi vaan. Tosi nopeasti ohi. Yllättävän hyvän makuinen. Jää semmonen pieni polte itse asiassa nyt jälkeenpäin jo. Semmonen turkkarin polte. Ei voi tehdä hyvää verenpaineelle, jos näitä syö paljon. Tuossa on oikein 3 liekkiä merkkaamassa sitä tulisuutta. Jälkeenpäin on pieni tulisuus, mutta se suolaisuus tosi nopeasti tulee ja menee, mutta sen jälkeen on vaan semmonen niinku lakritsi vai mitä onkaan. Tää on tosi pehmeä. Helppo syödä. Salmiakki lakritsmakeinen, anteeksi. Ei pelkkä lakritsi, vaan salmiakki lakritsi. Pehmeätä kuin mikä. Ei ole mun kaltaiselle ihmiselle, jos katsoitte meidän irtokarkkien maisteluvideon aikana, niin mä en tykkää tällaisista. Okei, hei, jatketaan turkkarin linjalla. Seuraavaksi onkin, nyt on mulle sopiva tuote nimittäin Turkish Pepper Super Sour, eli superkirpeitä Super Sour and Hot Candies. Kirpeitä hedelmänmakuisia makeisia. Kirpeä ja hot. Mähän selviin näistä kirpeistä aika hyvin yleensä. Onko tää semmonen niinku dragster-tyylinen kirpeys näissä? Nää on hei samanmuotoisia tämmöisiä laatikoita, tai anteeksi neliöitä ehkäpä enemmänkin. On punaista ja vihreätä. 2 väriä. Mennään punaisella tällä kertaa. On kirpeä. On kirpeä. Voilas vihreä. On kirpeä. On tosi kirpeä. Pehmeä. Ihan niinku toi edellinenkin. Tosi pehmeä. Hyvän makuinen toi vihreä. Yleensä mun käsityksen mukaan suurin osa ihmisistä yleensä vieroksuu noita vihreitä karkkeja. Nollakonssassa taidettiin just puhua tämän päivän nollakonssassa siitä, ja kyllä muutamat oli siellä sitä mieltä, että vihreäthän on best, mutta yleisesti taitaa olla vihreät karkit vihattuja. Tässä pussissa oli 2 vihreätä karkkia, loput on punaisia. Harmi, koska toi vihreä oli oikeasti tosi hyvä makuinen. Toi punainen oli vähän, se ei oikein erottanut miltä se maistuu, mutta se oli ihan pirun kirpeä. Vihreässä oli semmonen vähän päärynä maku, semmonen Amazon-karkit, ne Fatzerin Amazon, eikö ookin, mitä on myös Aare-arkkupusseissa, ne semmoset eläimet. Niin se maistui siltä vihreältä vähän se, mutta oli tosi pehmeä. Superkirpeätä oli, mutta ei tässä kyllä mitään tulisuutta jäänyt. Ei jäänyt. Noissa edellisissä jäi. Mutta tää oli ihan hyvä. Mä välillä on niin sekopää, että mä syön dragstereitä ihan mielellään missä X, niin tää toimii hyvin. Hei joo, muuten nyt kun sanottiin missä X ääneen, niin on muuten missä X-tyylisen vihreän makunen toi, mutta iso tommonen 4 släbi. On hyvä.
Jos mä kaipaan jotain kirpsakkaa, niin mä oikeasti voisin kuvitella ostavani tommosen pussin. Oli todella kirpsakka. Totta kai sieltä tulee se yksi Tutti Frutti pussi jälleen. Kerran, joka kerta Tutti Frutti. Mutta tää on muuten, okei. Sen sijaan, että mä nyt rupean vaan haukkumaan tätä, niin on chokopussi, mä tykkään sen niistä, mutta täällä ei näytä olevan yhtäkään salmiakkia tai lakritsia. Täällä on tämmöisiä pastellinsävyisiä asioita. Täällä näköjään on Smoothie Drops, Choco ja mikä toi pullo? Fruity Shakes. Fruity Shakes eli Fruity Shakes. Tommosia pastellinsävyisiä juttuja. Ei yhtäkään salmiakkia tai lakritsia. Tuoksuu ihan siis, oh my god. Semmonen niinku mansikka piirtelytuoksu tulee tästä pussista. Tuoksuu sille, kun on suklaata ja mansikkaa, niin tuoksuu sille God Tier pirkka suklaalevylle, missä on se mansikka vai mikä jogurttitäyte onkaan. Tää tuoksuu ihan sille. Okei, nää on jotain vaahtokarkkeja, missä on sokeri päällä nää. Vähän sitkeitä. Mä ehkä vähän sitrus. No jaa. Persikka. Vai mango. Ehkä itse asiassa mango. Aika piirteä. Sitten on tommonen Fruity Shake, eli tommonen niinku tuttifruttimainen karkki. Aika kivoja heinää. Sitten perus chokopallot. Näitä on varmaan aina näissä tuttifruteissa. Okei, kokeillaan nyt semmonen niinku oppikirjan mukainen annos. Että on näitä kaikkea. Nyt on pitkästä aikaa semmonen tuttifruttipussi, joka erittäin mielelläni ostaisin. Koska ei oo sit salmiakkia ja lakritsia täällä pyörimässä. Tykkään tosi paljon. On se mietoja kesäisen hedelmän makuja. Harmi vaan, että tulee talvi, kun nää tulee syksyllä myyntiin, mutta on hyvä. Mä aina kehuskelen, että hei, tämä voisi ostaa. Mutta fakta on siis se, että mä en tuu ikinä ostaa tämmöstä pussia. Mutta on hyvää. On oikeesti hyvä. Tän mä ostaisin, jos olisi joku tuttifruttipussi otettava. Tosi hyvä on. Kuinka iso pussi? 200 grammaa. Oh my god, hetkinen. Choco and Salty Crunch, tämmönen pussi. Tommosia bites. Onks nää vähän niinku siitä yhdestä patukasta? Se on semmonen crunchipatukka tai joku. Choco ja suolainen crunch. Tämmösiä biteseja pussissa. Tää on salee kova. 94-grammanen pussi. Maitosuklaata, suklaatryffelitäytettä ja suolaisia vehnämuroja. Nyt on aihio. Nyt on aihio. Tämmösiä biteseja. Näyttää susulta. Tosi hyvä. Samanlainen koostumus kuin pätkiskarkis, mutta tietysti ilman pätkiksen makua, eli siis on se tryffeli. Todella hyvä. Siis aivan järkyttävän hyvä. Vähän laittoman hyvä. Tää on siis tää 100-grammanen pussi. Mä tuhon tässä saman tien. Pitäkää tää pois mun käsistä. Oikeesti tää menee kerralla. Menee niihin kuuluisiin kuiviin ikeniin. Aivan järkyttävän hyvä. Tuommoinen suklaakrispi toimii aina. Sika hyvä se tryffelimaku. Ehkä vähän suolaisuutta on. Jos joku sanoisi mulle, että tää on salty, niin en mä varmaan kyllä huomaisi. Ei oo semmonen, onks susupala semmonen, missä on sitä toffeeta? Niin se on vähän sitkeämpi periaatteessa. Nyt oli aika kiva. No nyt tuli jotain tämmöstä, mitä mä nyt en oikein voi kauhean kätevästi tässä maistaa, mutta tää näyttää ihan kivalta. Pahdettu mysli, metsämarja. Tämmönen myslipaketti. Fatserin alkumysliä, metsämarjoja ja rapeaksi pahdettua mysliä. On vegaanista, on sydämelle parempi valinta. Näyttää ihan perussetiltä. Metsämarjoja. Paljon sokeria sadas. 11 grammaa sadas. Mä yritän etsiä aina semmosen mysli, missä on alle 10 grammaa sadassa sokeria. Tää on siinä ja siinä. 11 grammaa ei paha. Ois voinut olla 20. Kattokaapa joskus ihan huviksenne niitä myslejä siellä kaupassa. Jossain niissä on jotain 25 grammaa sadassa sitä sokeria, se on aika paljon. Sitten Domino Bites. Tää Domino Bites on nyt vähän semmonen uusi tuotekategoria. Nyt on joku vuoden päivät ollut näitä näissä. Nyt on sitten Domino Bites Salty Caramel. Ostaaks kukaan näitä Domino Biteseja? Nää on siis kyllä ollut hyviä. Vähän semmosia pehmosia. Niinku, onks tää niinku ylijäämä Domino muruista tehty ja painettu kasaan tai jotain? Eiks muistanko ihan väärin? Joo. Valmistamme Domino-keksejä aina. Nekään eivät ole täydellisiä ja epätäydellisistä dominoista leivomme uusia tuotteita. Ja tässä on nyt semmonen tilanne, että upotetaan nämä suklaamakoiseen kuorutukseen ja näin syntyy Domino Bites. Salty Caramel. Salty Caramel on tosi suosittu ja niinku trendaava maku suklaassa ja herkuissa. Ollut jo monta vuotta. Salty Caramel Domino Bites. Ei ole kovin hyvä. Jossain näissä Fatserin jutuissa on ollut aikaisemminkin semmonen erikoinen salty caramel maku.
Ja tässä se ei ole kovin hyvä. Ehkä se käyttäytyy eri tavalla eri taikinoissa ja massoissa, mutta tässä se ei ole niin hyvä. Kyllä mä siis tän syön. Ei hätää, on siis tosi pehmeitä. Se lukeekin tuolla soft. Mut vähän semmonen liian. Tiedättekö, kun on, jos on, no ehkä joko sille ei niin voi ikinä olla, mutta jos joskus tulee niinku, ostat jonkun hyvän kahvin, laten tai jäälaten, ja sitten siinä on salted caramel, ja sitten siirappi on siellä pohjalla, ja vedetty vaikka jäälatesta sillä pillillä sieltä pohjalta, niin tulee vaan ekassa siinä pillin huikassa pelkkäästä salted caramellista silleen, vähän liikaa. Tässä on vähän sama fiilis. Mut hyvähän tää nyt siis on. On herkku, on. Mut ei niin hyvää kuin mä vähän toivoin. Mut söisin, jos tulisi tarjolla. Mutta ostaisinko? En valitettavasti. Ei niin spessu juttu kuitenkaan. Hei, lisää kirpeyttä. Aarrearkku kirpeä. Jumalationi. Kirpeitä viidakon eläimiä. Vanhat kunnon noi tikut, noi 0/5. Sitten salmiakki merirosvoruutuja ja kirpeitä hedelmäaarteita. Aarrearkku on oikeesti ihan hyvä pussi. Se on oikeesti ihan jees. Mut onks kirpeä versio hyvä? Aloitetaan hedelmistä. Vihreä, Amazonin vihreä. Onks tää nyt sama makuinen kuin siinä turkkari jutus? Toisin just, että tää vihreä maistuu eriltä kuin se turkkaripussin vihreä. Se turkkaripussin vihreä oli vähän sama kuin Missä X:n vihreä. Tää Amazon vihreä olikin ihan erde-aska. Vittu. Potkii. Oo, kirpeitä on. Sitten jotain näitä kolikoita. Nyt on keltainen kolikkoopaa. Ai vittu, mä oon hies. Nää on 0/5, hei. Kukaan ei syö näin. Okei, tää olikin paljon parempi kuin mä muistin. Sitten oli joku tämmönen avain, niinku aarrearkun avain. Oh my god. Vittu tää on. Maistuu siltä. Maistuu siltä. Ai, mä pystyn Toi oli pahin. Miksi toi oli noin paha? Toi maistuu siltä Fazer Remix-pussin siltä greippisiivulta tai siltä. Kirpsa. Sitten mikäs tää nyt oli? Salmiakki merirosvoruutu. Ei, hyi helvetti. Näissä on semmonen raikas semmonen, vähän anismainen semmonen, tiedättekö? Semmonen raikas salmiakki. En tykkää. Se pilaa niinku suussa kaiken muun. On tosi kirpeitä nää. Hyviä noi. Harvi, että ne on vaan niin kirpeitä. Että tulee kyllä suht tuskainen tie. Täällä on vielä jotain, mitä mä en maista. Vihreä värinen avain. Se on varmaan sama kuin toi tänne. Sininen. Hyvä on. Ei, mitä tää nyt on? Sisältää suosituimpia panterikarkkeja, Panteri Mix ja Lumipanteri Mix-pusseista sekä Puuma salmiakkipastilleja. Lumipanteri. Karkkivideo muuten annettiin vähän henkistä. Tämä pussi sisältää näitä. Nyt on sit pussi, mitä en odota. Peruspanterit, niitä voi syödä joo, mutta kun maailma on pullollaan hyvempiä juttuja. Huonoja uutisia by the way. Tää pussi on näköjään saatavilla vain K-kaupoista. Mä en tiedä miksi. Kauppias hoitaa homma. Huonoja uutisia niille, jotka ei suosi K-kauppaa tai ei pääse käymään semmosessa. Otetaan Lumipanterilla, sitä on tullut haukuttua tässä vuosien saatossa muutamaan kertaan. Mä en vaan kestä tätä. Mä en kestä tätä raikkautta, mikä tästä tulee. Ei. Nää on jostain pienestä rasiasta nää tämmöset pienet. Nää on jostain puurasiasta, jostain pahvirasiasta. Tämmösiä mini. Puuma salmiakki pastilli. Kuuletteko tätä kun rapisee? Niin se on semmonen rapea kuori. Vitsi tää on ihan semmonen. Tulee se on niinku superraikas semmonen. Sitten normipanteri. Jos joku haluaa 400 grammaa Panterit All Stars, jota saa vaan sit K-kaupasta jostain kumman syystä K-kauppiat on ollut silleen let's go, yksinoikeustuote. 400 gramman säkki. No menee huti omalle kohdalle. Mä annan tän mun äitille. Pahvirasioista puheen ollen. Mariannea. Tämmöisessä pienessä rasiassa. Suklaarakeita.
ihan kätsä. Tämmönen pikkurasia on ihan kätsä. Mä ostin niitä semmosia aarrearkku-pikkupastilleja ja muutamaan kertaan on ostanut, että yksi uutuus on tullut näistä videoista muuten jäädäkseen. Nää ei oo niinku niitä palloja niinku joskus oli. Nää on tämmösiä raskapastilleen muoto tai tämmösiä. Hyvä. Huonoja uutisia kaikille lihansyöjille. On muuten vegaaninen. Tietysti kun maailman on pullolla ihmisiä, jotka vaan raivostuu sitten, että joku asia on vegaaninen, niin sit tuleekin ihan kauheeta. Miksi joku Marianne, se on ollut aina by the way vegaaninen. Kiitos Lits. Sä yllätyit. Vittu, että on kova. Mitä toi on kovalla, anteeksi. Vajaa 40 grammainen rasia. Aika kiva tämmönen yksi annos vedettäväksi näin. Tää menee siis kerralla. Fakta. On hyvä. Marianne on aina hyvä. Nyt näyttää erittäin hyvältä, hei. Mikäs rasia nyt on? Dumple. Dumple Chocolate Dragée. Näissäkin on tämmönen kova kuori. Tämmönen peruspastilli. Wow. Okei, nyt on hyvä. On tosi hyvä. On muuten hyvä. Tosi hyvä tää Dumple. Piti nyt sanoa, että se on Dumple. Kyllä mä tiedän, että se on Dumple. Lapsena sitä sanoi Dumpleksi jostain syystä. Ihan superhyvä makuinen tää. Semmonen toffeemainen, niinku semmonen karamellimainen. Ostaisin milloin tahansa näitä. Ihan superhyvä. Kävin mökillä ja mä ostin sinne herkkuja. Mä ostin sinne suklaarusinarasian. Ja tää menee just siihen samaan kategoriaan. Jos ostaa suklaarusinarasian, niin voi ostaa tämmösenkin. Mä oon se tyyppi. Tulee ostoon. On unk moment, myönnän, on unk. Mut vitsi. On kova. Toi oli 5/5. Maistuu todella hyvälle. Ihan semmonen niinku karamelli siinä. Oi. Sitten. Nyt mennään. Nyt vähän jännittää. Mut samalla nyt mennään. Phasarina keksejä. Nää on näitä Fatserin gluteenittomia keksejä, on tullut pätkistä ja onko tullut Marianne. Ja nyt on Phasarina ja gluten free. Ai juma. Maistamatta. God damn. Mä tiedän, että tää on hyvä. Nää Phasarinat on aina hyviä. Ei me tiedä, tää saattaa olla kyllä vähän kuiva. Näyttää ihan jotain kuivilta kaurakekseillä. Tossa lukee with orange chocolate chips. On kuiva. Se on näiden kaikkien ongelma aina. Ne pätkis ja ne on kuivia. Mutta se on gluteeniton. Nää vois olla noiden Domino Bitesien kokoisia. Ja niitä vois olla silleen useampi. Maistuu kaurakeksiltä, missä on suklaa-appelsiinipalasia. Kahvin kanssa 5/5. Kahvin kanssa joo. Kahvin kanssa menee. Mut kivat on gluteeniton. Niitä ihmiset etenevissä määrin syövät enemmän gluteenittomasti tänä päivänä, niin se on kiva, että on tämmönen. En tuu ostaa. Vaikka Fatserina rakastan, en tuu ostaa. Sori. On kyllä vähän kuiva. Suolainen hasselpähkinä maitosuklaa. What? Onko tämmönen ollut kenties levynä joskus? Okei, hazelnut. Ihan hyvä. Tämmösiä pähkinäjuttuja on mun mielestä vähän liikaa nykyään. Mä en tiedä, oliko tää suolainen. Tosi täyteläinen ainakin. Hyvää suklaata. Pientä hasselpähkinän murua oli siellä. Ei ollut isoja sattumia yhdessä palassa ainakaan. Mut mä en ole niin semmonen pähkinä suklaan ostaja. En osta niitä levyinä ikinä. Jos jotain makulevyä ostan, niin se ei ole ikinä semmonen, missä on jotain pähkinöitä. Nyt on kova. Potentiaalisesti kova. En mä tiedä, onko tiede taas mennyt liian pitkälle. Jaffa keksi uutuus nimittäin. Kettu karkki Jaffa keksistä. Tykkään Jaffa kekseistä, mut siis suurin osa Jaffa kekseistä on mun mielestä ihan samanmakoisia. Eikö noita ole ollut? Mäkin mietin, että eikö näitä ole ollut. Mutta ehkä niitä on ollut joskus jotenkin tosi spessusti, mutta nyt se on tullut niinku pysyvästikö? On ollut ennenkin, okei. Toi iso isä tiersi. No niin. 5/5. Jaffa keksit on parhaita. On hyvä. On. Yllättävää kyllä. Tässä maistuu kettukarkki. Monissa näissä Jaffa-kekseissä on ollut mun mielestä se ongelma, että siinä ei oikein meinaa. Esimerkiksi se aarrearkku Jaffa oli mun mielestä aika iso huti. Siinä mun mielestä ne ei maistunut aarrearkku karkealta. Se oli vähän ällömaku niissä. Mutta tässä on oikeasti toi luvattu pihlaja. Oli tosi hyvä. Mä ostan nykyään harvoin Jaffa-keksejä, mutta jos ostan, niin voisin kuvitella ostavani näitä. On hyvä. God tier heekku.
Okei, 2 tuotetta vielä. Nyt on suhteellisen laiton. Nyt on nimittäin muroja. Suffelimurot. Täysjyvä kauraa ja runsaasti kuitua. Kaakaomuroja ja ripaus suklaamuroja. 320 grammainen paketti. Ihastuttavat suffelimurot tarjoavat täydellisen yhdistelmän herkullisia kaakaomuroja ja maitosuklaalla kuorutettuja muroja. Okei, siellä on ihan niinku tommosia suklaakuorutteisiakin muroja joukossa. Nämä rapeat kaakaomurot ovat runsaskuituisia ja sisältävät täysjyvä kauraa. Suffelimurot herkullisiin hetkiin. Kaikki varmaan tiedetään, että tämähän ei ole aamiaismuro. Ei varmaan tarvitse tässä kohtaa erikseen sitä jotenkin niinku selittää. Herkullisiin hetkiin. Täällä ei varsinaisesti mainosteta mitään aamiaismurosysteemiä. 21 grammaa sokeria sadassa. Nesquik-muro haastaja siinä mielessä, että täällä on ihan suklaakuorutteisia niitä, mutta niitä taitaa olla jotain Rainbow tai Coop nykyään sellaisiakin, eikö se ole? Mä nyt haen maitoa tätä varten. Mulla ei oo edes maitoa. Otin kourallisen, sieltä tuli 1 suklaapäällysteinen tuossa keskellä ja loput on tommosia peruskauramuroja. Normimuro. Aika kuiva. No shit, kun ei oo maitoa. Kokeillaan suklaapäällysteinen. Ihan perus Nesquik-setti. Vähän niinku Nesquik-murot. Tai vanha kunnon Veetos. Maistuu vähän Veetokset. Hitto, Veetosmurat. En oo syönyt Veetoksia 20 vuoteen. Pitäis melkein ostaa ihan vaan just for the old times sake. Joo, täytyy syödä nää. Ei maistu suffelilta. Ei. Maistuu perus suklaamuralta. Mut hurjan kiva brändäys mun mielestä. Kivan näköinen. 320 grammaa anteeksi. Perusmuro. En osta. Mä en osta nykyään ikinä muroja. En ikinä. Mutta kokeilkaa ihmeessä, jos tämmöiset suklaamurot maistuu. Vika juttu. Sehän on tuttuun tapaa suklaalevy. Mikä se onkaan? Mä en sitäkään tiedä. Okei. Wow. Vanilja kaakao fudge maitosuklaa. Siellä on tommosia palloja tai murua. Tuleeko mieleen joku vähän semmonen Omar? Missä on Omar suklaalevy? Fatser, jos te katsotte tätä videota, niin edelleen odotan. Missä on Omar suklaalevy? Mihin se meni? Se oli kova. Let's go. Mä toivon, että tää on nyt semmonen Omar suklaalevy. Pari kertaa ollut vähän ollut niitä marjajuttuja sun muita, mutta nyt kuulostaa aika hyvältä. Nyt muuten on. Nyt on. Vihdoin on kokattu. Vihdoin on hyvä. Nyt on oikeasti tosi hyvä. Ne on semmosia karheita. Hassua, miksi mä selitän karheista, mutta semmoinen niinku karhea rae. Saman tyyliin kuin oli Omar-levys. Ihan supermakea. Paljon oli sitä raetta jokaisella. Mä söin 1 rivin tosta noin vaan. Joka palasi ihan sikana nyt. Oli todella hyvä. Tämä tässä. Epic. Vanilja, kaakao, fudge, maitosuklaa. 5/5. Todella hyvä. Minkä kokoinen levy se on nyt puhututtanut? Kaikki makulevythän on 180 grammaa. Tämä on 180 grammaa. Tosi hyvä. Oikeesti on hyvä. Mä en osta ikinä suklaatakaan tälleen. Niin jos nyt ostaisin, niin ostaisin tätä. Todella hyvä. Tämä on tässä todella kova. Ollut vaan vähän ehkä tapana niin kuin Fatserilla ehkä viedä näitä liian nopeasti pois. Mutta tää on mun mielestä aika hyvä. Mä toivon, että tekin tykkäätte. Koska tää on niin lähimpänä sitä Omar-suklaalevy, mikä oli kauan sitten. Tosi makea. Ja sitten ehkä jälkeenpäin on semmonen niinku vanilja fudge fiilis. Joo, vanilja kaakao fudge, kyllä, on. Tosi hyvä, todella hyvä. On. Noniin, mikä oli paras? No tää nyt oli helposti paras. Tää kruunasi koko homma. Ihan superhyvä toi. Niin monta kertaa mennyt huti noi suklaalevyt viime aikoina. Niin tyhmä kuin se onkin, niin tää oli tosi kiva. Mä ymmärrän, että moni ajattelee karkkihyllyllä sitä niinku määrää ja hintaa. Tää on varmasti kallis tuote. Kuitenkin 38 gramman rasia maksaa varmaan aika paljon, niin kuin kilohinnassa. Niin sit ihmiset on tosi usein miettii rahaa edellä, kuinka paljon mä saan herkkuja tällä rahalla. Niin tää ei varmaan monia silleen hetkauta. Mä tykkäsin tosi paljon tästä. Kettu karkki jaffa. Ihan tosi hyvä. Pitkästä aikaa semmonen jaffa-keksi, missä oikeasti maistuu se, mitä luvataan, koska just se aarrearkku jaffa-keksi ei silloin mun mielestä maistunut aarrearkuille, eikä kyllä vihreä kuuloversiokaan. Tää oli myös todella hyvä. Tryffelitäytteinen tommonen Choco and Salty Crunchy.
Tämmöiset crunch-jutut toimii aina. Tämmönen pätkiskoostumus, mutta ei pätkiksen makua. Ihana rapea kuori 5/5. Ja helppo kunnia mainita kyllä tälle tuttifruttipussille, jossa ei ollut yhtäkään salmiakkia tai lakritsia. Täällä oli semmosia pastellin sävyisiä asioita, semmosia sokeripäällysteisiä, vähän sitkeitä vaahtokarkkeja ja sitten tommoset tuttifrutti, shakeriherkut ja sit suklaapalle. Tää oli tosi hyvä. Tykkäsin kovasti. Lähtökohtaisesti tää boksi oli oikeasti aika voitto. Täällä oli tosi paljon hyviä juttuja. 5/5 setit. Nämä on siis nyt jo saatavilla Fazerin verkkokaupasta, jos joku haluaa niitä ostaa. Tulevat syksyn aikana, viimeistään syyskuussa on kaikki nämä kaupoissa. Paitsi että Pantheri All Stars, missä oli 3 Pantheri-tuotteen jutut samassa, eli peruspanteri, lumipanteri ja sitten tommonen Puma Rasia, niin tää oli pelkästään K-kaupoissa. Niillä oli joku diili pelkästään K-kaupasta. Mutta muuten nämä tulee sitten syyskuun aikana. Todella kova. Kiva. Kiitos kun seurasitte tätä. Suuri kiitos Fazer Suomi herkuista. Otamme näitä aina mielellämme vastaan. Herkkujen maistelut 5/5.